Tervetuloa Hornan kattilaan, jonka äänet kuulette juuri nyt taustalta, kun kärppäjoukkue kiitää jäälle. Syyskuun 22. päivä, 203 päivää sitten, kärpät aloitti Tuto vastaan kauden, joka piti olla näytön vuosi. Tänä iltana nähdään, tapahtuuko näyttö jo tänä iltana, eli aukeako portit liikaan, potkaistaanko ne sisään. Sitä on kauan odotettu. Vuonna 1989 keväällä Teemu Selänen ja jokerijoukkue kävi pudottamassa kärpät liikasta. Se oli törmäysisku, josta ei toivottu oikein koko 90-luvulla, mutta onko nyt uudella vuosituhannella se aika, jolloin kärpät sitten nostaa päätään, pilastaa jälleen liikaan. Tänä iltana odotetaan historiaa, tänä iltana kärpät aikoo sitä tehdä. Saa nähdä, toteutuuko se selviä puoli yhdeksän jälkeen. Päätuomari Tassu ylhäällä, kiekko jäähän ja kärppien liiga taivaalla alkaa olla loppusuorella. Saa nähdä, nouseeko kiekko jäähän. Kovanen ottaa kiekko, menee oman pelin vasempaan reunaan, hakee syöttöä oikeaan ja alku on tärkeä näissä illoissa, sen tiedämme. Kaikki playoff-kiekko syötä paitsi Reimalla, Gravel jättää taakse, tulee Liversin vetopaikka ja yli menee keskeltä ja heti tuli pelikannella hyökkäys. Kyllä, tämä on sellainen matsi, kun yleisöä katsoo, että tämä voisi olla vaikka maailmanmestaruuskisat. Ja voi veljet, mikä tilanne ja peli kasmaala. Pelikaani tekee maalin, siinä oli kärpillä huono aloitus. Keinänen, Nutikka, Saarinen, trio tekee maalin, Nutikka pistää kiekko maaliin. Markus Korhonen ottaa siinä mehua, juuri kun päästiin kehumasta, että alku on mennyt hyvin. Vierasjoukkue menee johtoon ajassa 3.26. Siinä torkuttiin kyllä pahapäiväisesti. Ja vierasjoukkue tekee maalin 1-0. Uudestaan viuhko lähde painaa laitaan Johansson. Kiekko hakee Koskenkorvaa. Koskenkorva maalin takana hakee syöttöpaikkaa. Ei saa syötetty eteen. Maalin taakse pyrkii myös Laukkanen. Ja nyt sitten tulee pelikaidelle purkupaikka. Kiekko keskialueelle. Menee Koskenkorvalle onnekkaasti. Ja vetopaikka on Kosula. Kosu veto lähtee. Lehtinen torjuu. Laukkanen reboundi. Ja maali! Se on 1-1. Tämä on kiekko maaliin. Näissä 5-50. Kärppäkapteeni tullettaa maalia. Kimmo Koskenkorva katkoo hyvin hyökkäyksen sinivan alta. Menee, ampuu, reboundin torjuu eteensä sinä Lehtinen ja siihen palukiekkoon tulee Jari Laukkanen, joka ropeli uppoaa verkkoon. Kärpät tasoittaa 1-1. Aikamoisen paha virhe pelikaanipuolustukselta, huono purku. Jari Laukkanen, kärppäkapteeni, antaa suuntaan sitten liikajunalle. Saa nähdä, mihin se riittää. 1-1 numerot taululla. Nyt on palautettu tuo pelikaanien alun osuma. Vandul aloittamaan. Kärpät viidellä, vastajoukkue neljällä. Keinosekin pärjätti vastassa. Vandul, Haakman, Virkkunen, Tauperit, AH 5 kärppää. Yleisö rytmikkäästi taputtaa, se kaipaa maalia. Fadu voittaa aloituksen taakse Aholle. Aho pistää ja löyli on paikka, se on maali! 2-1, katsotaan Fandu lampuun, voittaa aloituksen Harri Aholle. Harri Aho, valmis suunnitelma, pistää sinne P-kaarien väliin, joiden Fadu on liukunut. Ja hän tällä kiekon sisään, kun Lehtinen hakemasta torjunta-asentoa. Kärpät johtaa 2-1, ylivoima maali. Raksilla räjähtää ja koko kärppäjoukkue tuulettaa ja ilakoi tällä hetkellä. Melkein 5 senttiä luistimet jää pinnasta pois ja syystäkin. 11 erää. Kyllä näkee Markus Korhosestakin, että ihan tavallisesta divarimatsista ei todellakaan ole kymys. Ei ole noita ajaa tuolla vaihtoehtiolla aina tässä pelitiimeillä, jossa Markus vierailu. Mutta nyt on se aika. Kärpät ylivoimalla 2 minuuttia. Toivottavasti ei ole 2 minuuttia. Fandul vastaa Sybrun syökkäyspään aloituksessa. Fandul kaappii kiekon Virkkusen avulla kärpille. Taupert pistää maalin taakse Haakmanilla. Haakman hakee syöttöpaikkaa kiekko Virkkuselle maalin kulmalle. Virkkunen maila on kiinni, pitää edelleen kiekkoa. Kulmassa odottaa Fandul. Haakman tulee kiekkoon, se ampuu. Etukulmasta menee ohi. Virkkunen kurkottaa, työntää kiekon kulmaan päin. Aho peruttaa viivalle. Saa syötön, antaa kulmaan. Kiekko kertyy maalin taakse Kovaselle. Kovasen purkukiekon aavistaa. Fandul ottaa kiekon alas. Keskellä odottaa Aho. Fandul pitää kiekkoa reunassa. Maalisella maskaamassa Virkkunen. Fandul pitää kiekkoa. Leipo hakee P-kaiden maalin kulmalle. Haakman. Haakman yrittää syöttää taas. Fandul veto ja maali! 3-1 kärppä. 3-1! Jätsä saa Fandul maalaa ja menee sitten veturin edellä. Muu kärppä joukkoa perässä kohti liikaa. Kärpä johtaa 3-1. Ajassa 25-13. Toinen ylivoima maali. Aivan on. Uskomaton odotus henki ilmassa. Nyt tarvitaan kylmiä miehiä jäälle, ettei tuo maalin jälkeen aloitus olla tekemään liian hyvää. Ja silloin sitten pistetään nyt tutusti Sami Alalauri, Taitu Reinaa, Petri Isotalous, Petri Halme. Puolustukseen Jako Niskavaara ja Mikko Lehtonen. 3-1 johtaa kärpät, joko pelikaani on ammuttu alas liikasta, kärpät sinne tukee. Kärpät johtaa 3-1, Bonnarvissa syöttö osuu Haakmanin luistimeen. Sibrus jaksyy keskeltään Turunen läpi, ampuu, mutta Korhonen torjuu uudestaan 2 kertaa. Siinä oli kärpillä huonoa tuuria ja turhaa sinä ehkä vaadun vähän Bonnarvissalle raivoa. Kyllä, Markus Korhonen jälleen on niin sanotussa hero business asiassa, kuten Tamminen sen sanoisi. Ja toistaiseksi hän on hero nyt sitten kolmanteen erään. Jari Miukkola vastaan Rivers. Vierasjoukkue, viimeiset puristukset heillä edessä. Viimeinen mahdollisuus vielä pysäyttää pohjoisen pikajuna, joka jyrää kohti liikaa. Kiekko jää hän.
Pelikaani voittaa ensimmäisen aloituksen, kiekko toiseen päätyy. Kärpät johtaa 3-1, kun kolmannen erän sekunnit lähtevät kitkuttavan hitaasti valumaan poispäin. KV kolkutus kovenee, keskellä tulee Pelikaani, ampuu kaukaa, Korhonen torjuu ja pistää kyllä pelin poikki, kun vihreä paito alkaa näkyä verkkokalvolla. Pelikatko ja aloitus Kärppien puolustusalueella. Mutta Harri Hapa-aho painaa happaa tirvessä, maitohapot maistuu suussa, mutta Hapa väistää Sikkosen taklauksen, joka vain notkauttaa siellä päätösleksiä ja kotiyleisö riemuitsee. 9,5 minuuttia pelattu, kun Pelikaani pääsee kärppäalueelle sisään. Kiekon nappaa Salminen, nyt mennään lujaa toiseen päähän. Salmista vastaa se kovana. Salminen jättää palsu, ampuu rajuveto ja reboundiin Haakman ampuu maan! 4-1! Haakman vetää kiekon maaliin, keskinen istuu maaliin kutsuttava. Siinä on ylivoima hyökkäys. Salminen jättää taakse, palsulla ampuu, Lehtinen torjuu vetensä ja reboundiin tulee pikku vakki Haakman. Vetää kiekon maaliin pötteriin, Lehtinen istuu maaliin mielessä, Pelikaani on alas ampunut. Niklas Haakman on tänä päivänä yhtään rakastettu kerppaleille, kun isänsä oli vihattu IFK:ssa. Niklas Haakman, josta meinasi tulla kärppäjuniori, kun isä mietti Ouluun muuttoa. Ei muuttanut, mutta poika tuli rohkeasti ja hakki suosituksesta. Haki täältä peliaikaa, kun Liigassa ei tahtonut löytyä. Ja nyt hän on viitoittamassa Kärppiä kohti Liigaa. 9.46, kolmatta erää pelattu. 4-1 taululla. Joko riittää Pelikaani, voisi kysyä, ja uskon, että kyllä riittää. Ja siinä kuulette 2 minuuttia, sanoo Maija Sarenius. Se on 2 minuuttia matkaa Liigaan. Alatvala antaa keskelle. Sieltä tulee Ahmao ja Kärppälle sisään. Vetää takaisin, ettei tule paitsiota. Vajaa 2 minuuttia matkaa Liigaan. Kangas alustaa Sibrusia jahtaamaan kulmaan kiekko maalin taakse. Fandul ilan sankareita työntää Haapakoskelle. Haapakoski jatkaa eteen Virkkuselle. Virkkunen menee oikeaan reunaan pitkin kohti hyökkäysrivaa. 1,5 minuuttia hetken kuluttua Kovanen nappaa kiekon. Kovanen harauttaa sitä Haakmania. Keskialueella tulee Liivers kohti kärppäalueen. Takana roikkuu Virkkusen mailla kainalossa. Lehtinen pysyy maalin suulla. Ja nyt lähtee, yrittää lähteä pois, mutta sitten tulee Fandul vastaan. Melkeinpä kiekon kanssa. Siinä olisi Lehtinen tullut pois, mutta Kärpät sai kiekon. Ja nyt lähtee Lehtinen. Vieraiden maalityö ja 3 maalilla johtaa Kärpät. Keskialueella kiekko tulee kun Kärpät. Nyt on maalipaikka papulaukkasella, mutta ei pysty ampumaan. Koskenkorva ampuu ja kiireessä päin kovasta. 1:05. Vieraiden maali tyhjää, mutta usko on myös loppuun. Sibrus pistää maalin eteen. Gravel pyrkii sinne Viuhkolaan reunan kautta. Yleisö huutaa, laskee. Laskee isoja lukuja, laskee kohti Liigaa. Pelikaani hakee uutta vauhtia. Viimeistä minuuttia viedään. No Markus Korhonen tuulettaa jo täällä maalilla. Sensaatiomainen tunnelma. Kyllä ujo fiilis. Ja nyt tulee maali, kun ei tule. Niukin nauki menee vielä ohi. Ei ole pitkä kiekkoa. 40 sekuntia. Kärppä-aitiossa kohtuullinen fiilis. Näin voisi väittää. Keskialueen yli vasemmalta tulee Turunen. Tulee kärppäalueelle sisään. Tauber työn kylkeen. Joen väärä. Kampee kiekkoa pois. Gravelin. Nyt on Hapalan paikka. Hapa nostaa kuitenkin toiseen päätyyn. Vajaa 1,5 minuuttia, kun tulee vielä pitkä kiekko ja aloitus Kärppien päätyyn. Pelikaanit on pudonnut, se ei voi sillä mitään, se on ammuttu alas tylysti. Joka erässä Kärpät parempi. Kärppä-aitiossa on äijä, solkenaa, sinne tulee kaikki toipilatkin. Miikka Rousa tosin ei näy, mutta hän oli hieman jalkavaivainen, kun Markus Korhonen käy tinttaamassa mehupullon vaihtoaitoon, että enää ei tarvita tätä nestettä tälle iltaan. 24 sekuntia. 24 sekuntia peli-iltaa jäljellä. Pelikaanit pelaa loppuun asti, urhoollisesti Molari on pois, mutta liigapaikkakin on pois ainakin tämän illan jälkeen. Kärppäriä alkaa, Raksilan yleisö seisoo. Se ei malta enää istua, yleisö tuulettaa, taputtaa, lipun viehuvat. Tämä ilta on Niki Muistonen. Harva pelaaja pääsee nousujuhlaan. Yleisöstäkään ei pääse moni muuta kuin sille paikalle sattuneet. Tänä iltana täysin rakulla juhliin. Kärppä-aitossa väännetään paita irti melkein. Gravel vastaan Palsola. Kiekko jäähän, Palsola kampea ja Korhonen pistää pelin poikki. Ei yritä tänä iltana maalia. Lutikka meinaa vähän hermostua. Harri Aholle ei kannata enää. Kärppä puolustuspään aloitus. Sakari Palsola, joka pelkäsi jäävänsä näistä peleistä sivuun jälleen mukana. Oululaisyleisö tekee aaltoa, tekee rajua liikettä. Juhla on valmis. Kiekko kärppälöön kulmaan. Aitiossa taputetaan, rutistetaan ja kyynel eritään. Kiekko nousee keskellä. Vieläkö polkee Salminen irti? Yrittää polkea, mutta ei ylety. Pelikaani pakki ehtii ensin. Lyö kiekon keskellä. 10 sekuntia. Kärppälöt eivät meinaa malttaa pelata. No täällä lasketaan sekunteja. Markus Korhosella kädet ylhäällä. Ei pelata enää, vaan heilutetaan ja tuuletellaan. Kiekko käy päätyverkkoihin sekuntia. Ja summeri soi sitä sekuntia. Ei pelata. Ja siellä lentää kypärät, hanskat, mailat. Juhla alkaa. Games are over. Nyt on todellinen riha. Siellä tuulettaa ympäri Niklas Haakman keskialueella. Ja Markus Korhosen maali takana on bileet mesiäisen silmien alla.
Kyllä, koko kärppäjoukkueen Markus Karhu Korhosen kimpussa täällä. Mailat, kypärät ja muut varusteet ovat lennelleet. Täällä on valokuvaaja paikalla. Yleisö seisoo Raksilassa ja huutaa. Sensaatiomaisen tempun on tämä kärppäjoukkue tehnyt. Pelannut itsensä oululaista ja koko pohjoissuomalaisen jääkiekkokansan sydämiin. Kärpä liigajoukkue kaudelle 2000-2001 ilman erillistä kutsukorttia. Kärpät menee pelaa itsensä sinne, lyö portit sisään. Ei kysy mitään, ei pyydä mitään. Joukkue juhlii liikuttavasti tuolla maalissa takana. Siellä puristellaan koko kauden hiki pois. Pyhitään kyyneleet ja riemuitaan. Tästä alkaa oululainen juhla. Huomenna aamulla joka ikinen oululainen jääkiekko fani herää liigakaupungin ihmisenä. Sitä onkin paljon aikaa. Tämän kauden suurin tavoite oli Ekaradion lähetyksillä se, että päätämme voittoselostukseen. Tuo tavoite täyttyi. Kärpät juhlii, kenttä täynnä kypäreitä, hansia ja mailoja kuin tappelun jäljiltä. Pelikaadi joukkue apeana aitiossaan vietteli jäädä. Erittäin hyvä taistelu kaiken kaikkiaan. Kärpät 3-1 voitoin. Menee liigaan ja siellä puristellaan edelleenkin. Ja varmasti tähän illan päälle vielä vippoo joitakin tyyppejä sieltä kiinnikin. Saadaan Raksa yleensä, ei väräädäkään mihinkään. Kenelläkään ei ole kiire kotiin. Juhlimaan ehtii, mutta tänään nautitaan tästä. Ja huomenna aamuna se on melkoinen hieno kokemus, kun puhutaan, että ollaan liigakaupungin oma joukkue. Mahtava joukkue, mahtava yleisö. On ollut todella loistava olla niin kuin yhtenä pienenä palana mukana tässä. Kyynel on aika lähellä tulla sinullekin silmään. Ai voi. Kyllä, mutta mä tiesin tätä tänään. Tämä yleisö, tämä joukkue, tämä voiton tahto, niin tänään ei kerta kaikkiaan annettu enää mahdollisuutta. Mahtavia poikia. Oli se kyllä aika hieno. 10 vuotta tämä on odotettu ja silloin kun sekunteja laskettiin, niin ei sitä uskonut todeksi. Sillä oli se aika hieno tunnelma. Vieläkin on vähän sekava olo, mutta totta se on. SM-liigan karsinnoissa Kärpät voitti Pelikanssin kotonaan 4-1 ja varmisti siten nousun ensikaudeksi liigaan. Voitollaan Kärpät rikkoi samalla karsintasarjan vierasvoittojen putken. Tänään oululaisten suurin sankari oli 2-1 ja 3-1 maalit viimeistelyt Vjatseslav Fandul. Kärpät vei karsintasarjan lopulta voitoin 3-1. Edellisen kerran Kärpät pelasi SM-liigassa kaudella 88-89. Mikä oli Kärppien vahvuus tällä kaudella? Kyllä me aika tasainen joukkue oltiin ja nyt meni ehkä paremmin kuin viime kaudella. Kasvettiin joukkueena kevättä kohti. Meillä oli kans vähän vaikeeta, oli tossa keskitalvella, mutta loistavasti tultiin kevättä kohti. Yleisön huudosta päätellen täällä suunnitellaan patsasta sulle. Onko sulla paikkoja toivomuksessa? Ei, pitää olla pelaajille rakentaa ne pelaajat tän teki. Mä olin auttavan, mä mielessäni siitä. Onneksi olkoon. Kiitos. Vuonna 1989 SM-liigasta pudonnut Kärpät päätti divarikautensa ottamalla 3. voiton liigakarsinnoissa Pelikansseista. Nousua juhlittiin kuin maailman mestaruutta pikkutunneille asti. Oulun kärppiunelma liigapaikasta toteutui eilen, kun Lahden Pelikans kaatui ratkaisuottelussa maaliin 4-1. Täyteen ahdettu Raksilan jäähalli juhli täydellä sydämellä, kun paha palasi korkeammalle sarjatasolle 10 vuoden tauon jälkeen. Minkälaisella budjetilla Kärpät lähtee ensi vuonna liigaan? No jonkun verran tietysti tullaan isontamaan, että meillä on semmoinen runkosuunnitelma, mutta elämme tarkan markan aikaa. Minkälaista markkamääristä on kysymys? No sanotaan nyt, että meillä on noin 14 miljoonaa, niin se on noin 17 miljoonaa, millä tullaan pelaa. Kuinka paljon tämä joukkue tulee muuttumaan ensi kaudeksi? Ei paljon. Me halutaan tälle joukkueelle antaa se mahdollisuus, että ihan muutama vahvistus. Liigasta löytyy lähes joukkueellinen oululaislähtöisiä pelaajia. Kuinka paljon ensi kaudella nähdään paluumuuttajia Raksilassa? Niin kuin sanoin, niin me ei varmaan kovin montaa pelaajaa tähän tarvita. Ja nyt lähdetään vasta tekemään pelaajaneuvotteluja. Ensin ehkä päivä juhlitaan. Minkä sellaiset nämä juhlat tulevat olemaan? No, tämä on hieno asia koko Pohjois-Suomelle ja suuri kiitos kaikille, jotka tätä on mukana ollut rakentamassa. Ja nämä on huikeet. Oli ihanaa päättää se täällä Raksilassa omaa pohjois-suomalaisen oululaisen yleisön edessä. Mahtava joukkue, mahtava yleisö. On ollut todella loistava olla niin kuin yhtenä pienenä palana mukana tässä. Oli se kyllä aika hieno. 10 vuotta tämä on odotettu ja silloin kun sekunteja laskettiin, niin ei sitä uskonut todeksi. Sillä oli se aika hieno tunnelma. Vieläkin on vähän sekava olo, mutta totta se on.
näin Oulussa. Hyvää iltaa. Oulun Kärpät varmisti eilen nousunsa jääkiekon SM-liigaan, mutta askel ylöspäin oli vain välietappi. Vakavarainen seura tähyää jo tiukasti eteenpäin. Kärpillä pyyhkii siis hyvin. Joukkue Juhani Tammisen johdolla on hullaannuttanut täysin Pohjois-Suomen. 500 000 ihmisen 11 vuoden paitsiossaolo on päättynyt. Ennen kaikkea ruvetaan valmistautumaan kohti ensi kautta. Siitä tulee paljon kovempi. Teidän kannustusta tarvitaan vielä ensi kaudella paljon enemmän. Lämpimät kiitokset teille kaikille. Kärpät on tehnyt pitkäjänteistä työtä ja 6 vuodessa konkurssiseurasta on tullut yksi Suomen vakavaraisimmista. Viime vuodet joukkue on ollut divarin kummajainen liigatason budjetteineen. Meidän budjetti on jotain 14 miljoonaa ykködivisionassa ollut ja tulemme kasvattamaan liigassa, eli tulevassa liigassa sitä noin 17 miljoonaa markkaa. Jos katsoo tämän vuoden liigabudjettia, niin olemme varmaan semmoinen keskipaikkeella suurin piirtein. Suuri kiitos Kärppien noususta kuuluu Oulun seudun teknologiayrityksille. Ne miljoona tuloksineen ovat löytäneet kiekkojoukkueesta mainion yhteistyökumppanin. Me ollaan oltu pitkäaikainen tukija ja toivotan tietenkin, että yhteistyö jatkuu. Ja tämä on ollut meille ainakin erittäin hedelmällistä ja voidaan hyödyntää monella eri tavoin. Ja Oulun Kärpät on vahva. Kärppäbuumi Oulussa on todella vahva tällä hetkellä. Yksi hidaste Kärppien kasvulle kuitenkin on Raksilan halli. 7600 paikkaa ja puutteelliset edustustilat ovat tukkimassa monen yhteistyökumppanin tien kärppäperheeseen. Oulussa viime syksynä kaupunginvaltuusto teki periaatepäätöksen huuhkajapuiston varaamisesta yksityisen tahon toteuttamalle monitoimi-, halli- ja areenahankkeelle. Mutta onko Tammisen eko liian kova pelaajille? Haluavatko etelän tähdet tulla Tammin käskyläiseksi? Se jää nähtäväksi.